saako? Mistä kysyt? Hei, mä menen työtoveriani katsomaan huomenna tuonne entistä. Hän on jo eläkkeellä. Kassi. Niin tuo kassi. Niin näytä. Hei, mä näytän mitä lahjoja meillä on hänelle. Oikeesti. Missä oot töissä? Tässä on ihana Takomon kassi. Missä oot töissä? Sulla on kaupungilla. Mm. Kaverikin on saanut kaupungilla. Hei, sit sitten tällainen, kun heillä on semmoinen pihagrilli siellä, niin voi laittaa kattila sinne mihin vaan ja sitten toi siihen kattilan alle. Uppa! Patalappu. Oikeasti. Niin, semmoinen patalappu, joo. Hei, sitten täällä on ihana kortti heillä, kun he meni naimisiin vuosta kaperi. Eikö se ole upea? Kissa on meidän, ja koira. Hei, se on meidän nuoret tehnyt sen, hei. Paljon onnea. Sitten on virkannut tämmöisen, hei. Täällä se maton on virkannut, hei, oikeesti. Mummi teki tämmösiä. Niin se on. Eikö se ole upean näköinen matto, hei? Oikeesti. Sitten tämä pikkuhilpetööri tässä ihan tämmöisen, kun vähän hikkuoli, niin tämmöinen... Oletko tämän takia tullut Tallinnaan? No. Hei, kyllä mä heitän Jaffa ja Coca-Colaa. No niin. Sen takia. Sitten on tämmöinen kuin rannen. Vähän hikoile, kato ne. Sä tuohon ranteeseen. Nää heille. Siis, herranjumala, tää on niin iso. Tää menee vaikka nilkkaan. Ei mene. Sitten on tällainen avarenkas. Ja siihen se juonpullo roikkuma sinne. Aa, niitä ensin. Mitä täällä on? Se avarenkas. Niin, mutta tää lenkki. Siis avaimet roikkumaan. Tähän tulee pyörällä. Mikä tää lenkki? Tää on tässä. Siihen se juomapullo. Juomapullo, avaimet ja sitten tähän näin. Niin. Aika makee. Eikö se upeena töitä? Oh. Niin. Älä odota lisää enää. Ne on kaikki siinä esitelty. Mä haluun lisää. Hei, mutta nää on ihan oikeesti niinku... Mun mielestä tää on hyvä juttu heille. Nyt mä laitan sen... Tää oli hieno juttu. Kiitos. Moi. Hei.